We're gonna take the high ground. We look down from here. We have the upper hand against the enemy. Better to get your feet a little wet than to fall on the ground and lose your respect. Meillä amerikkalaisilla me on kato tämmösiä niinku sayings and be going with the wordings. Et kun me sanotaan, että no be inner birdings, niin me meinataan sitä, että kun baseballing that, niin gonna hit a home run across the planet. Fixing those computer issues. Tietokoneongelmat kuntoon Amerikan meiningillä. Tämä kans part of the American working man's mentality, että kun me be working, niin me ei niinku worrying, murehdita siitä next stage of the process. Kysymys ei ole siitä vaan, että me yritetään päästä Marsiin. Kyllä me Marsiinkin yritetään päästä. Mutta there's a lot of stuff on that way. The freedom that we got, it's kind of like the universe. Musta on sellaisen ihan mielettömän YouTube-kanava joskus, jonka nimi oli Surveillance Cameraman. Se oli sellainen jäbä jostain Amerikasta ja se ei puhunut niillä videoilla mitään. Se vaan meni sen kameran kanssa jonkun random tyypin luo ja rupesi vaan kuvaa sitä random tyyppiä ja ne reaktiot oli hyviä. Mut joo, me tehdään se silleen American manner, put on there a big banner. Just colors on there. Muistaa, että selpäjä silleen jäljellä joskus nuorempaan sellainen meikän kaveri, joka oli Christian man, born into Christian family. God bless America. Kattokas näitä kukkia tässä. Very. Tosi hienoa. Elikkä siis jos te ette vieläkään ymmärrä tätä, niin näitä Linux-käyttöjärjestelmiä, niin niitä on enemmänkin kuin siis niin kuin yksi kappale. Näitä sanotaan niiksi destroyks. Ja niitä destroy, niin niitä on eri maista. Ja yksi on tää britannialainen Ubuntu. Mut sit on tämmönen American made distro kuin Red Hat. Ja sama on tää Fedora kanssa. Nää on niinku ihan eri meiningillä ja sillä American meiningillä tehty Linux distro kanssa. The freedom that we got, it's kind of like the universe. And in the universe there's so much space out there. And traveling a certain short distance in that universe. Et kun me matkustetaan semmonen pieni matka siinä universumissa, niin even that is exercising our freedom. Täältä löytyi iso kivi. Iso kivi. On tietenkin mahdollista, että se ei ole koiran paskaa, mitä tuossa pussissa on. Voihan se olla vaikka huumekätkö. Huumekätkö täällä metsissä. No se ei luultavasti ole huumekätkö, joten ei aleta tonkimaan siitä. Meikän mother ja old man, niin ne oli hyvin specific about it, että ei mennä koskemaan kaikkeen tommoseen koiran paskoihin. Ja tämä kans part of the American working man's mentality, että kun me be working, niin me ei niinku worrying, murehdita siitä next stage of the process. Et se miksi me Americans we are so efficient in the way we work. That's because we do a lot of diversification. Ja toinen on that when we know that we have mastered a certain part of the working man's process, we don't worry about getting to that stage in the process until we're there. Do whatever you do, you're gonna be damned anyway. Joten tälleen vaan olisin sanoa Billy Boy siellä, että when you be living in this world, että kun sä tässä maailmassa jelelet ja muuta, niin be reminding yourself in situations of wifing troubles and rhyming troubles, tämmösten vaimo-ongelmien kanssa sitten, että not be worrying about the future too much. Et ensin tehdään, sit we be evaluating how we did it, sit tehdään vähän lisää, sit we be evaluating. Ja jos me otetaan oppia tästä, niin the work we gonna do much better in a short while gonna get there. Näin se menee vaan. Kato, be siding with us Americans. Niin, kaikki computer problem type of territories, we're gonna just handle that shit. Fixing those computer issues.
tietokoneongelmat kuntoon Amerikan meiningillä. Just joku tämmönen commercialized browser on there, että annetaan niille tämmönen esite ja sit siellä lukee jotain, että American networking, American hardware, American software, all in one package ja sit jotain monthly customer service on it. It's gonna be selling like hotcake, kuumat kakut. Amerikan meininkiis. Meillä amerikkalaisilla me on kato tämmösiä niinku sayings and be going with the wordings. Et kun me sanotaan, että no be inner birdings, niin me meinataan sitä, että kun baseballing that, niin gonna hit a home run across the planet. Okei, eli nyt silleen boots on the ground type of wisdom, että kun tässä on tämmöstä mutaa, niin how Americans gonna cross this? No, tuolla puolella on tommosia logs, mutta if this was kind of a business situation and we need a business strategy, niin ymmärrätte, että we're gonna go from that side, it's a danger of fall. Joten what we are gonna instead do is push from the left side. We're gonna push through here and we are gonna step on that part there. Tos niinku näkee just sellaisen riskinottajatyypin ja sit sellaisen bigger thinking type of person niin kuin Aaron, että se joka ajattelee sille isosti, niin gonna take that left way. Että sille make it safe ja niin kuin my old man be saying, että better to get your feet a little wet than to fall on the ground and lose your respect. Tajuu just sen, että life is all about who we are, but more than that it's about how we are who we are. No okei, eli tässä kohtaa taas niin on tämmönen construction site. Ja tommoset riskiottajatyypit, niin menis just tosta kohtaa to the right. Ajattelis, että kyllä tuolta varmaan pääsee kiertään. Mut what we are gonna do instead, tää on niinku sitä American mentaliteettia, niin on se, että we're gonna stop over here and we're gonna evaluate the situation. Ei mennä siitä oikeasta reitistä. We're gonna take the high ground. We look down from here. We have the upper hand against the enemy. They're not even gonna spot us from here. And then we're going to try to evaluate if we can go through this without getting our feet too wet. Okay, with the American manner, with the American banner, sometimes it happens so that we go in a mind that we have to insist, we have to get there. Okay, so in this situation our business strategy is that we don't insist on getting there. Okay, in this situation meidän business strategy, my business strategy is to go around, not take the same path back. We explore it a little bit. That's what Americans do. We go around exploring stuff. We don't insist on getting to the target. If that's too dangerous, if there's danger or we're gonna get our feet too wet in the process, we're not gonna go through that. That's something that a self-respecting man wouldn't do. What we are doing over here, mitä me tässä tehdään, niin we're gonna make this territory more known to us in terms of the future. So in the future time, when there's war and bullets are flying, we can go through this in the dark, in the night. I have my original vision. I want to fulfill my original vision. This backtracking stuff, really a hilarious combination, että aika hyvä yhdistelmä tossa joku American Pontiac tai jotain. Oliko se Cadillac? Semmonen olden style, ehkä joku probably 70s car. Sitten joku Asian guy driving it, joku aasialainen jäävä vaan ajaa American car. Seuraavaksi aiheena olisi tämmönen kuin threat awareness level, eli riskin arvioimisen taso. Kun me be going to the grocery store, niin we have to evaluate if somebody's open carrying there. Arvioimisen taso. Se on se Amerikan miehen mentaliteetti. Näin se menee vaan. Kiitos, että tulit katsomaan tämän vlogautuksen. Nyt pitää päästä varjoon ja suojaan. Tää on nimittäin paljon. American man's mentality on myös se, että we don't get too caught up and hung up on just one caliber or just one car, just one
wife. We don't get too hung up on that. Instead, we keep our sights open each direction because threat is all around in America. Mutta niin kuin mä kerroin tuosta danger evaluationista, in America we stop, we look around, evaluate on it before moving on. Kato, se German way of thinking, that freedom restricting, se vapauden rajoittava ajattelutapa, niin just tää German thinking, se on enemmän silleen, että we become paranoid and restrict the freedom of the whole country. Threat on the street block type of shit. America, it's responsibility. Kato, we evaluate on it. Ja tälleen being a Red Hat user, we don't take that fast path. Et ei sitä nopeat reittiä. Ja sit just tälleen, että se syy oikeastaan, että miksi me ei oteta tätä fast path. Että miksi me ei mennä sitä nopeata reittiä. Thinking behind why we don't take that fast path, että miksi me ei mennä sitä nopeata reittiä, niin we gotta also evaluate are based upon the history of man. Et kato, me been going that way for too long, so we take this way instead. Ja sit just näin, että on the technical side of things, että we don't over-technicalize it. On the technology side, we make it streamlining into that real life too. Et kato, jos meillä on teknologiaa, me tehdään siitä ihmislähtöis. Se lähtee siitä ihmisestä. It's about the user, it's about that individual. Se on sitä American mentaliteettia just kanssa. Se on siitä yksilöstä kysymys. Kato, Americas, this matters, you know, you get sued so easily. Kato, Americas, that matters. Et kato, siellä niinku haastetaan oikeuteen tämmöiset firmat niin helposti. Että we gotta be extra careful about our users. We gotta look after those users. Big corporate America tooling. Kato, we don't wanna be that unresourceful thinking state. Et me ei haluta siihen resursseja tuhlaavaa ajattelutapaa. Et kato, our workforce, they can't be procrastinating. They have to be on point each time, every time. Et ei mitään tulevaisuuteen lykkäämisiä. When we make a future strategy that me ollaan tekemässä niin kuin myöhemmin, it's not because we cannot do it now. It's not because we want to put it to the future. Ei sen takia me jätetä sitä huomiselle, että me ei jakseta tehdä sitä nyt. Me jätetään se myöhemmäksi sen takia, so we can better evaluate the whole, the scope of it. You know, se on sitä Amerikan meininki. Silleen kans me amerikkalaiset be thinking that it's not about what type of a man you are. The company big money mentality, we can school you for that. We can make you learn the ropes of the trade. Että kyllä sä opit tähän tradeen vaan. Vaikka ei susta ehkä tulisi asiakaspalvelijaa. Ja eiköhän siihen on hyvä aika lopettaa Amerikka-pläjäys.